Loistavaa päivää arvoisat katsojat ja tervetuloa matkailija uuden videon pariin. Tässä onkin alkamassa kesäloman ehdottomasti odotetuin risteilykokonaisuus. Ensimmäisenä olisi tarkoituksena suunnata Viking Cinderellalla täältä Helsingistä Tukholmaan. Ja huomenna sitten Tukholmassa vaihdetaankin laivaa ja hypätään mahtavan Birka Gotland-laivan kyytiin. Tällä videolla matkustetaan kuitenkin ainoastaan tämä ensimmäinen etappi täältä Helsingistä Tukholmaan, joten tervetuloa matkailijan matkaan tälle merimatkalle, aina yhtä ihastuttavalle Viking Cinderellalle. Töttörö vaan. Lähtöselvitys tehty ja matkaliput saatu. Siitä voi jokainen ihailla, nimittäin tällä kertaa luksusluokan hytti niin sijaitseekin tuolla laivan kannella 2. Ai että, nyt on muuten fantastista luksusta meillä. Ollaan päästy tänne meikäläiseen hyttiin ja tämä hytti sijaitsee täällä laivan kannella 2. Hytin koko on noin 9 neliöä ja tää on kyllä tunnelmallinen hytti. Jos katsotaan mitä täältä löytyy, niin meillä on täällä puhelin. Voi esimerkiksi illalla soittaa tonne laivainfoon ja pyytää, että tulevat sitten laittaa sängyt ja sisällöntuottajan pedin kuntoon. Löytyy vähän jakkaraa, sitten on naulakkoa, on siinä vaateripustimia ja portaat löytyy. Roskakori, se on hytin varustuksessa. Ja tosiaan sitten, jos me hieman käännytään tänne päin, niin 4 vuodetta on hyvän näköinen. Kyllä siinä kelpaa yökoisia, siinä on yläsängyt. Ja vilkaistaan vielä tänne meidän spa-osaston puolelle sitten, jos käytetään tämmöistä rahvaomasta termiä. Oi että. Täällähän on sitten ihan siis vessa. Meille tulee tuleeko? Katohan joo, juokseva vesi tulee ja on täällä sitten suihkukin. Kyllä täällä kelpaa matkustaa. On täällä hytin eteläpäädyssä tällä hetkellä ja jos nyt vähän katsellaan vielä tarkemmin, niin hieman täällä on ovi saanut osumaan, siinä on muutama lommo, mutta sehän kuuluu asiaan täällä kakkoskannen upeissa hyteissä. Hieman on myös tämä turvallisuus, tai mikä tässä on tämä järjestyssääntölappu, niin ottanut osumaa. Ja eihän täällä nyt fifikään itse asiassa toimi, ja sanotaan näin, että hajumaailma, vai puhutaanko sitten tuoksuista, niin ihan mielenkiintoinen on myös, että eiköhän täälläkin ole viimeisten vuosien aikana aika moni hieman alkoholiin mennyt ruotsalaisteini bilettänyt. Tästä vielä nopea tilannepäivitys. Avasin tämän punkan ja täältä löytyy vähän jotain pientä nukkaa tai mitä siinä nyt on, mutta vanha laivahan tää on ja eihän nämä sängytkään nyt voi ihan täysin puhtaita tietenkään olla. Että eihän nyt kaikkea voi vaatia sentään. Muuten täällä ei sitten ole ilmeisesti kuin 1 pistorasia, että sekin on semmonen huomio, mutta tällä mennään.
Nyt on tähän meidän ihanaan hyttiin tutustuttu ja sen verran alkaa kuuma ilma painaa täällä alakannella, että suunnataan seuraavana tonne laivan ulkokannelle katselemaan laivan lähtöä ja nauttimaan kesäisestä säästä. Merimatka kohti Tukholmaa on alkanut, laivan köydet on irroitettu ja myöskin merenlumous on alkanut. Seuraavana lähdetään nauttimaan hyvistä makuelämyksistä tonne laivan à la carte -ravintolan puolelle. Loistava illallinen on nautittu tuolla laivan upeassa à la carte -ravintolassa ja tulihan tuossa piipahdettua vähän tax-free myymälän puolella. Verovapaat ostokset tuli tehtyä ja tällä kertaa ostin ruotsalaista ihmessaippuaa. Tää on todella hyvä tuote. Ja sitten totta kai Viking Cinderella-laivan postikortti. Semmoiset ostokset tällä kertaa. Seuraavana voitaisiin lähteä nauttimaan laivan viihdetarjonnasta. Suunnataan siis seuraavana nauttimaan laivan viihdetarjonnasta. Ja se hyvä puoli täällä kakkoskannella ollessa on, että suunta ei ole kuin ylöspäin. Otetaan tosta hissi ja sitten vaikka kannelle 8. Terveiset täältä laivan yökerhon puolelta. Niinhän se on, että C-luokan hytti, mutta onneksi pääsee A-luokan baariin. Nostetaan malja elämälle, kesälle ja upealle reissulle. Skål!
nyt onkin aika alkaa nukkumaan. Käperrytään tänne ihanaan luksusvuoteeseen ja aletaan nauttia tästä pedin lämmöstä. Täällähän on vähän tätä nukkaa tai onko se autokannelta jotain likaa. Menee ja tiedä, mutta kyllä tää yö tässä menee. Hyvää yötä. Varsin virkistynyttä huomenta vaan sinne ruudun toiselle puolelle. Yö oli ja meni ja täytyy kyllä todeta, että onneksi se oli ja meni, nimittäin oli aikamoinen yö. Ilmastointihan tässä hytissä onneksi on, mutta se nyt ei valitettavasti toimi. Eli kuumahan täällä oli niinku saunassa. Ja todettakoon vielä, että otin tuossa virkistävän aamusuihkun ja eihän suihkun lämpötilaakaan saanut säädettyä. Oikein virkistävä kokemus oli. Ja onhan tää tähän mennessä ollut kyllä mahtava kokemus tämä matka täällä C-hytissä. Nyt lähdetään kuitenkin syömään aamupalaa. Suunnataan tonne laivan à la carte ravintolaan. No niin, hyvät katsojat, tämä risteily alkaa pikkuhiljaa tulla päätökseen. Laiva saapuu kohta tonne Tukholman satamaan ja siellä olisi sitten tarkoitus viettää 6 tuntia maissa. Sen jälkeen hypätään tälle upealle Birka Gotland-laivalle ja lähdetään risteilylle Ruotsin Högakusteenille. Se onkin sitten ihan eri seikkailu se ja siitä tulee oma video. Tää oli kyllä hieno reissu tällä Cinderellalla. Upea kokemus matkustaa täällä C-hytissä. Täällä oli tunnelma kohdallaan ja kiitos vaan kaikille, ketkä laittoi kommenttia ja toivo tätä matkaa. Oli hieno päästä toteuttamaan ja jakamaan näitä mahtavia tunnelmia täältä C-hytistä teille. Tässä vaiheessa kiitän teitä siitä, että olitte jälleen matkailijan matkassa. Toivottavasti piditte videosta ja me nähdään sitten seuraavalla videolla, jossa tosiaan risteillään Ruotsin Högakusteenille. Moikka!